Varustamo Leaves Room. Meillä on aikaa sinulle. Varustamot ovat osa yhteisen seurakuntatyön organisaatiota. Varustamoiden kautta toteutetaan erityisdiakoniaa ja varustamot toimivat yhteistyössä seurakuntien ja paikallisten yhdistysten, järjestöjen ja julkisen sektorin kanssa. Varustamot työllistävät vuositasolla noin 60 työkokeilijaa, harjoittelijaa ja muita työssäoppimisjaksoilla olevia henkilöitä. Varustamot ovat kohtaamispaikkoja, johon kaikki ovat tervetulleita. Matteuksen kirkon varustamo. Feast and Feast Snellu Cafe, erityisnuorisotyö, englanninkielinen ja venäjänkielinen seurakuntatyö. Hermannin diakoniatalon varustamo. Feast and Feast Cafe Hermanni, erityispalveluita asunnottomille, päihde- ja rikostaustaisille sekä paperittomille ihmisille ja heidän läheisilleen. Tukipiste Mosaikki, pesula, suihkut, puutyöverstas, kuntosali. Malmin varustamo. Feast and Feast ravintola, seurakunnan ja yhteistyötahojen järjestämiä toimintoja ja ryhmiä. Yhteistyö Malmin seurakunnan kanssa. Näkövammaistyö. Toimintaa perheille. Varustamot tukevat Helsingin seurakuntien toimintaa tarjoamalla palveluita matalalla kynnyksellä, eli tavoitteena on tehdä palveluiden saavuttaminen ja käyttäminen mahdollisimman helpoksi ja esteettömäksi kaikille asiakkaille. Varustamot voivat tarjota tiloja, välineitä ja materiaaleja seurakunnille, seurakuntien jäsenille sekä verkostoille. Varustamoissa toteutettavia diakonisia tehtäviä. Taloudellinen tukitoiminta, kriisirahasto, ruokapankki. Asuttamistoiminta, tukiasuntotyö, asunnottomien palvelut, kriminaalityö, saavutettavuustyö, viittomakielinen työ, näkövammaistyö, diakoninen kauppa. Helpolla saavutettavuudella voidaan palvella myös niitä asiakkaita, jotka eivät yleensä osallistu kirkon toimintaan. Jokaisella varustamolla on omat erityispiirteensä, mutta yhteistä Hermannille, Malmille ja Matteukselle ovat Feast and Feast hävikkiravintolat. Ravintolat tarjoavat laadukkaita lounasaterioita edulliseen hintaan hyödyntämällä ekologisesti kauppojen ylijäämäruokaa. Stadin Safka välittää elintarviketeollisuuden sekä kauppojen lahjoittaman ruuan. Ruokaileminen Feast and Feast ravintoloissa tukee työllistymistä, vähentää hävikkiä sekä mahdollistaa edullisen ruokailun sitä tarvitseville. Ravintolat työllistävät erityisesti nuoria työkokeilijoita ja harjoittelijoita. Yhteistyötä tehdään kaupungin työpajatoiminnan kanssa, muun muassa Stadin ammattiopiston. Työyhteisö on monimuotoinen. Ammattilaisia, vapaaehtoisia, työkokeilijoita ja niin edespäin. Tekijät voivat olla samaan aikaan asiakkaita ja yhteisöllisyys ja osallisuus korostuu. Erilaisille taidoille ja osaamiselle on tilaa. Työyhteisö tarjoaa paitsi turvallisen ympäristön, myös mahdollisuuden kehittää työelämä- ja vuorovaikutustaitoja. Kaikki voivat oppia toisiltaan. Varustamoilla on mahdollisuus työkokeiluun, palkkatuettuun työhön, keikkatyöhön, kuntouttavaan työhön, yhdyskuntapalveluun ja valvotun koevapauden työvelvoitteisiin. Mun nimi on Jussi Suominen ja mä oon täällä Hermannissa vapaaehtoisena. Mitäs mä täällä teen? Oikeastaan mä oon paluumuuttaja, mä oon ollut maailmalla 40 vuotta ja tehnyt semmoista taidetyötä, pääasiassa musiikkia ja kuvaamataidetta. Ja mä tein sen koulutuksenkin jo siellä ulkomailla ja tosiaan mä oon tullut tänne takaisin Suomeen runsas 2 vuotta sitten ja siinä vaiheessa mä mietin, että mitäs täällä voisi tehdä semmoista hyödyllistä, koska aikaa nyt mulla on, niin mulla tuli mieleen vapaaehtoistyö. Ja kun mä kyselin ja kuuntelin ja sain vinkin tänne Hermanniin, niin mä tulin ihan kyllä sitten, ei mennyt varmasti montakaan viikkoa Suomen tulemisen jälkeen, kun mä pidin yhteyttä tänne ja mut sitten hyväksyttiin tänne. Ja siitä lähtien mä oon ollut täällä ja viihdyn, koska tää on sellainen paikka, missä ihmiset täällä kohdataan ja täällä toimitaan ja täällä on kaikki samanarvoisia. Ja mikä mun
homma täällä sitten on, niin mä oon nyt vähän tuossa liikkeessä tai Hermannin valinnassa mukana ja sitten pientä taidekurssia vetänyt tällaisia projekteja, jotka antaa mulle paljon ja sitten toivottavasti antaa myös näille ihmisille, kenen kanssa mä oon tekemisissä. Tämä maalauskurssi meneillään jo toista kautta ja sitten kun mä soitan ja laulan, niin mä oon saanut tehdä tämmöisiä musiikki-iltoja täällä ja se on sellainen asia, että kun mä ajattelen näin, että ilmaiseksi olette saanut, niin ilmaiseksi antakaa. Projekteja, nykyisiä ja menneitä. Virtaa varustamoista. Kehitetään Helsingin seurakuntayhtymän varustamoiden toimintaa yhdessä Diak-ammattikorkeakoulun kanssa. EU:n osarahoittamaa. Lisätään monitoimialaista yhteistyötä, seurakunta, järjestöt, julkiset toimijat ja luodaan verkosto. Toiminta on suunnattu 25-55-vuotiaille työelämän ulkopuolella oleville ihmisille. Ryhmä- ja yksilöohjausta. Tuetaan osallisuutta, toimintakykyä sekä työllistymiseen kautta kouluttautumiseen siirtymistä. Yhdessä kehittämistä, tsemppiä ja uusia mahdollisuuksia. Moninainen arki. Hanke toteutuu yhdessä Vantaan seurakuntien kanssa. EU:n osarahoittamaa. Tuetaan EU:n ulkopuolelta Suomeen muuttaneiden kotiäitien kotoutumista, monilukutaitoa ja suomen kielen kehittymistä. Valmiuksia yhteiskunnalliseen osallisuuteen. Vahvistetaan äitien käsitystä itsestään toimijana ja voimavarojen tunnistamista. Lapsiystävällistä matalan kynnyksen toimintaa maahan muuttaneille naisille. Kielikahvila, ryhmiä ja vertaistukea. Hermannin valinta. Diakoninen kauppa. Asiakkaat aikuissosiaalityön tai diakonian kautta. Ei pelkästään elintarvikeapua, vaan asiakkaan kohtaamiseen on aikaa. Tavoite edistää asiakkaan tilannetta elämän eri osa-alueilla. Kokemusasiantuntijat diakoniatyössä. Kirkkohallituksen tukema projekti, joka päättyi marraskuussa 2023. Kokemusasiantuntijat osallistuivat erilaisiin työtehtäviin, kuten päivystämiseen, asiakkaiden kohtaamiseen ja tapahtumien sekä retkien järjestämiseen. He toivat arvokasta kokemusperäistä näkemystä ja tukea asiakkaille monipuolisesti. Kokemusasiantuntija on henkilö, jolla on itsellään kokemusta jostain elämän haasteista. Kokemukset voivat liittyä mielenterveydellisiin haasteisiin, päihteisiin, rikoksiin, asunnottomuuteen ja niin edespäin. 8 kuukautta, 6 kokemusasiantuntijaa, 3 kirkon varustamoa ja kourallinen helsinkiläisiä seurakuntia, useita diakoniatyöntekijöitä ja lukuisia kohtaamisia. Moikka, minä olen Nina Jääskeläinen ja minä olin seurakuntayhtymällä töissä kokemusasiantuntijana. Mun tausta on sellainen, että minä sairastuin tosi nuorena. Lukion jälkeen me kerkesin olla 5,5 vuotta työelämässä, jonka jälkeen me jättäydyn kokonaan työ- ja opiskeluiden ulkopuolelle ja 10 vuotta siitä myöhemmin 29-vuotiaana minä pääsin toista kertaa elämässäni viralliseen työsuhteeseen ja tämä oli Helsingin seurakuntayhtymän kokemusasiantuntijan työ. Mun työtehtävät oli tosi laajoja, me pääsin järkkää ryhmiä, erilaisia tapahtumia ja sitten me tietenkin kohtasin asiakkaita ja mulla oli omia yksilöasiakkaita, mutta sitten myös oli tosi mukavaa, koska me sain hyödyntää minun luovuutta ja pääsin tekemään viestintää. Eli esimerkiksi tekemään erilaisia mainoksia ja vaikka päivittämään sosiaalisen median alustoja. Minun työllistyminen ei ole ollut mitenkään itsestäänselvää. Ja myös työllistymisen myötä mulla heräsi tosi paljon erilaisia tunteita ja kaikki ei ollut välttämättä mitään helpoimpia tunteita. Mutta mä koen, että varustamoilla ollessani se oli sillä tavalla turvallinen paikka olla vähän opettelemassa myös sitä työelämää.
Varustamoilla tapahtunutta. Diakonissa opiskelijoiden järjestämä terveyspiste. Yhteistaideteos. Klubi-illat. Perhepäivät. Asunnottomien ilta. Mitä varustamo sinulle merkitsee? Hermannin varustamon asiakkailta saatua palautetta. Ystävällisyys. Turva. Kiva tulla ja olla vähän hyödyksi. Hengellisyys. Musiikki. Toivo. Yhteishenki. Varustamo.